Tervetuloa Myötätuulessa kanavalle. Tässä Caravan Summer-jaksossa päästään Ranskan Normandian rannikolle. Me viehätettiin viime kesänä Ranskasta ja sen karavan mahdollisuuksista ja haluttiin nyt viipyä suurin osa lomasta täällä. Tämä paikka me varattiin poikkeuksellisesti ennakkoon, kun oli tiedossa, ettei kaikki mahdu leirintäalueelle. Ranskassa lähes joka kylään riittää kyllä matkaparkkeja tai muita yöpaikkoja ja jopa ilmaisia on tarjolla vesihuollon ja sähkön kanssa. Me ollaan Les Loges-nimisessä kylässä likellä Etretatin nähtävyyksiä. Nyt asetutaan niin sanotusti taloksi 400 kilometrin ajon jälkeen. Hyttysten raadot pois lasista ja kalusteet pihalle. Aamuisin meitä odottaa suoraan leirintäalueen myymälässä lämmin patonki ja pulla. Tämä on juuri se polttoaine, jota tarvitset ennen kuin lähtään ihailemaan 70 metrin suoraa pudotusta Atlanttiin. Pyörän selkään vaan.
Ennen kuin päästään kunnolla Etretatin parhaisiin maisemiin, katsotaan leirintäaluetta, missä nyt ollaan. Vuorokausihinta täällä on 40 ja me ollaan 3 yötä. Täällähän on kunnolla merkatut ja tilaavat ruudut. Uusi viehättävä kahvila, jossa on ruokapaikka sekä katettu uima-allas. Nyt lähestytään alueen huoltotiloja. Täällä on riittävästi vessoja ja suihkuja sekä muutenkin siistit tilat. Alueelta löytyy myös parkkeja semmoisille ihmisille, jotka eivät halunneet käyttää yleisiä huoltotiloja. Heille oli järjestetty omapuinen koppi, jossa voi tehdä tarpeet ja pesut. Nyt onkin vuorossa pyöräretki rantaa pitkin Fekampiin. Fekamp on viehättävä ja kaunis merenrantakohde. Ja ihan kaupungin sydämessä on upea koottilainen rakennus, jossa nykyään toimii Tislaamo. Rakennus on arkkitehtonisten yksityiskohtien mestariteos, jossa on kivipitsiä ja teräviä torneja, kun taas sisätilat on sarja hienosti sisustettuja huoneita. Täällä on mahdollisuus tutustua erittäin kuuluisaan benediktiini-eliksiiriin, sen historiaan ja kaikkiin valmistusvaiheisiin. Tämä eliksiiri on keskiajalta peräisin oleva brändi. Oletettavasti sen keksi benediktiini-munkki. Tuolloin väitettiin brändin sisältävän lääkinnällisiä ominaisuuksia, ja siitä tuli bestselleri. Fekamp sijaitsee 2 vaikuttavan kallioseinän välissä. Nyt päästäänkin jo Etretattiin, eli paikkaan, miksi me tultiin tänne. Etretat on aiemmin ollut vaatimaton kalastajakylä, mutta nykyään se on hyvin tunnettu lomanviettokaupunki. Mukulakivien vuoksi kävely rannalla on hankalaa. Nämä murikat suojelevat kuitenkin tärkeänä osana rannikkoa. Itse asiassa ne ovat eräänlainen iskuvaimenin aalloille. Aurinko laski hitaasti ja maalasi Etretatin valkoiset liitukivikalliot hehkuvan oranssiksi. Me olimme löytäneet suojaisen paikan juuri sopivasti 70 metrin kalliokierekkeiden kohotessa vierestä. Auringon laskiessa laseissamme ei ollut mitään hienoa bordöötä, silti tässä maisemassa ja tällä hetkellä
Muovikuppeihin kaadettu halpa ranskalaisviini maistui paremmalta kuin mikään muu maailmassa. Kohotimme maljan maksullisille moottoriteille, lämpimille patongeille ja sille, että joku tässä maailmassa ymmärtää, miten halpa viini kuuluu juuri tähän jylhimpään maisemaan. Seuraavalla videolla pääset mukanamme Omaha Beachille toisen maailmansodan mykistäviin maihinnousumaisemiin. Nähdään pian.